söpö päivä. Tää on kylmä. Kattokaa kun roikottaa, nääkseni vittu mikä äijä. Kattokaa, tossa on niinku linnunpönttö. Niin, linnunpönttö. Tässä on roskis, kato. Hieno. Toinen roskis. Hienompi. Oja. Sitä on paskaa. Ja toi harja, minkä mä äsken tiputin. Vahingossa. Tämä on käppi tässä. Näin. Sitten tuolta tulee toi yksi keijo. Hän on vajakki, ei sille mitään nähdä. Mutta lankaa keskellä pihaa seksikästä. Näin me mennään tästä. Se menee mustaa aukkoa, se vähän kolarois. Hetken tätä lankaa. Oh hei! Mä kuvaan tätä lankaa. Aivan tippuu! Katsotaan mikä äijä.